Katsotaan sitten, että miten tämmönen jousiheijastin otetaan käyttöön ja mihin kohtaan se kannattaa kiinnittää, jotta se oikeasti näkyy esimerkiksi autoilijoille. Täällä paketin toisella puolella on tämmönen kohta. Täältä aukeaa tää teippi ja sitten otetaan tää heijastin täältä ulos. Tää näyttää tältä. Tää saattaa alkuun olla vähän jäykkä, kun tää on ollut tämmöisessä suorassa asennossa tuolla paketissa, niin tätä kannattaa niin lähteä tälleen taivuttelee itse. Nyt se on tämmönen tosi niin joustava. Ja sitten tätähän voi käyttää esimerkiksi ranteessa. Sen voi tehdä niin näin ja laittaa tohon, niin sitten kun kävelee tuolla ja käsi heiluu, niin sitten tää näkyy autoilijoille ja muille tosi hyvin. Tän jousiheijastimen voi kiinnittää myös omaan sääreen, jolloin sitten se näkyy myös autoilijoille, kenenkä valot on vähän alempana. Tän jousiheijastimen voi myös kiinnittää esimerkiksi koiran pantaan tai valjaisiin, jolloin sitten kun se on tuossa selän päällä, niin se näkyy hyvin myös autoilijoille.